Meillä on kansallisesti tosi kunnianhimoisia ilmastotavoitteita, eli tavoitteena olla hiilineutraali vuoteen 2035 mennessä, ja se tarkoittaa sitä, että yhteiskunnan tulee sähköistyä. Tarvitaan uutta päästötöntä sähköntuotantoa huomattavasti nykyistä enemmän uusiutuvista energialähteistä, niin kun puhutaan niin kuin suurista tuotantomääristä isoista laitoksista, niin merituulivoima vaikuttaa ehdottomasti potentiaalisimmalta tuotantomuodolta. Kansainvälisessä merialuesuunnitteluyhteistyössä mehän tehdään yhteistyötä nyt EU-tasolla. Merituulivoima on noussut ihan keskeiseksi aiheeksi. Tuulivoimatekniikka on viime aikoina kehittynyt niin paljon, että nyt pystytään rakentamaan isompia tuulivoimaloita ja myös merelle. Näin ollen siitä on tullut taloudellisesti kannattavaa. Merelle mahtuu paljon tuulivoimaa ja sillä voidaan korvata fossiilisia ja tietenkin sitten myös maatuulivoimaa. Jokainen maatuulivoimala joudutaan hakkaamaan metsää todennäköisesti ja merellä sellaista ongelmaa ei ole. Huoltovarmuus on tietysti asia, joka viime aikoina on puhututtanut. Merituulivoiman tuotannolta on huomattavasti tasaisempaa kuin maatuulivoima, ja se toki sitten myös voi tasata sitä sähköjärjestelmästä tuotannon vaihtelevuutta nyt, kun meillä tällainen vaihteleva tuotanto lisääntyy. Vihreä vety tarjoaa erinomaisen mahdollisuuden toteuttaa laivaliikenne päästöttömästi, joko suoraan vedyllä tai sitten vedystä jatkojalostetuilla sähköpolttoaineilla, kuten esimerkiksi metanolilla, metaanilla tai ammoniakilla. Vi måste få ett samarbete mellan myndigheter som ansvarar för samma områden på alla regioner, och sen måste vi få myndigheter som ansvarar för olika frågor att samarbeta med de andra, för att det är så många lager i ekvationen att vi måste optimera en helhet. För det första så är ju Östersjön ett stort hav, väldigt långt i nord-sydlig riktning, så det är ganska stor skillnad på klimatet och på förhållandena i Tysklands norra kust och i Bottenviken. Toimijan kannalta se, että se no-go-paikat on itse asiassa aika lailla tärkeämpiä kuin se, että mihin voidaan rakentaa. Että se paikan valinta on vaikeaa ja se vaatii aika paljon tutkimuksia ja siihen liittyy aika monet taloudelliset asiat ja tekniset asiat, joita aluesuunnittelun on mahdoton tehdä. Kun mietitään mahdollisia paikkoja, missä merituulivoimaa voitaisiin rakentaa, niin kannattaa ottaa huomioon myös se loppukäyttöpuoli. Eli nyt kun sitä paljon, sitten tulevaisuudessa varsinkin paljon tulee uusiutuvaa sähköä, siitä voidaan tuottaa vetyä, mahdollisesti muitakin polttoaineita, niin kannattaa toki se tuotanto olla sellaisessa paikassa, missä on myös loppukäyttö lähellä. Sen om man tänker på vårt vatten i Finland så är Maripark kanske möjlig i Bottenhavet, men här utanför vår kust så skulle det kanske mera vara en kombination då av både energiproduktion och energilagring. På Ålands områden så är det närmast att energiproduktion och eventuellt fiskodling är någonting som skulle kunna kombineras, så att man skulle flytta ut fiskodlingarna från nuvarande områden ut till havs där man har energitillgång och kan använda sig av den här energin för att ha det där en bra miljöpåverkan. Kyllä se puhututtaa todella paljon, ja etenkin Itämerellä niin olisi tärkeää sitten tietääkin, että mitä muut maat tekee. Esimerkiksi Ruotsi ja Suomi Pohjanlahdella, kuinka paljon tuulivoimaa on tulossa kummallekin rannalle.